Se on karu kallioinen saari, mä sanoisin sen näin. Mut sitten niin siellä on myös esimerkiksi kaupan Pohjukka tai Lahti, niin se on taas sellainen, että kun siinä kävelee ja kattelee, varsinkin jos on hyvä aurinkoinen päivä, niin siinä on joku sellainen, mikä pysäyttää aina kun sitä maisemaa katsoo. Et se on vähän niin, siellä on metsikköä, mutta sitten siellä on myös kallioa, kivikkoista rannikkoa tai rantaa ja näin. Tännehän nykyään pääsee oikeinkin hyvin, kun meille tuli tämä uusi alus. Vihdoin viimein annettiin meille, että saatiin tällainen alus Otava, mikä on kulkemaan viime talven oikein hyvin kulkea. Ja kesäaikaan niin kevään, ensin nyt oliko se toukokuun loppuun asti se kulki joka päivä, mutta nyt sitten tuonne syyskuun loppuun, niin torstait on pois. Tiistaisin 2 kertaa, perjantaisin 2 kertaa, muina päivinä näin kerran ja lauantaisin on pari tuntia siellä saaristossa, että ihmiset ja turistit pääsee todella katsomaan niitä ihania maisemia sieltä kalliolta. Oikein tyytyväisiä olemme. No Haapasaarihan on itäisen Suomenlahden ullompi saari, mitä on ennen Venäjän tai itänaapurin rajaa. Ja paljon ennenhän se oli hyvinkin minun mielestä kalastajakylää. Siellähän oli koulut, siellä on ollut kirkot ja kauppa yli 100 vuotta toimii edelleenkin. Ja sitten tietysti siinä on naapuri ja siellä ystävystyy ihmisiä ja se on oikein ihana, idyllinen paikka. No eiköhän me kaikki samasta syystä kuin miekin, että siellä on joku vetää puoleensa ja on mökkiä ja toiset on peräti syntyneetkin siellä. Tämä on vasta 1974 liitetty Kotkaan, että kyllä on suku sieltä jo kauan ollut, mutta ei ole kukaan ikinä puhunut, että on se hyvä vai huono asia. Eikä me ole ikinä kuullut, että mitään katkeruutta olisi siinä ilmoissa. No en ole kovin pitkä, 18 vuotta kun on rakennettu sinne, ostettiin siitä ne hehtaarin tila. No joo, siinä on itse asiassa naapurimökin pihassa, niin siinä oli muutama vuosi sitten, oli pöllönpoika siinä syksyllä tässä muutama vuosi takaperin ihmetin, että mikä toi ääni on, ja lähdettiin katselemaan, niin siellähän niitä oli, eikä ne edes pelkännyt. Ja tuolla oli, silloin kun armeija oli, niin siellä oli yksi kantahenkilökunnan ihminen, joka oli erittäin lintutietoinen ja rengasti paljon ja piti kirjaa niistä. Tuossa on aika runsas ja sitten aikaa kun ne linnut muuttaa, niin silloin on toi koulu opannettuna sellaisille isommille lintupongareille ja muuten. Jos ne katsoo, että se reitti menee tästä yli, niin kun ne tulee. Ja kalastajat syksyisin ja keväisin myös. Ja tossa, mitä punkkihommasta tulee, niin tää on nyt Kirkonmaa ja Haapasaari on leimattu tällaista punkkipaikaksi. Ja joo, on ne lisääntynyt. Ja mun mielestä nyt se tilanne on rauhoittunut ja elävästä elämästä, niin tytölle piti tulla kaveri mukaan, mutta isä sanoi, että joo, mutta sitten niin vetikin liinat kiinni 2 tunnin päästä, että se on Suomen vaarallisin saari. Tietysti se oma mökki oma ja ystävät, kaverit ja se yhteisö, mikä siellä on mietitty ja minusta on ihan mukana. Ja kun tää on niin ihana, kun tää on maksuton, niin se on helppo turistiinkin kulkea, ei tarvitse aina miettiä, että onko rahat taskus vai eikö niitä nyt ole. Kai siinä on omakin lisänsä tietysti, kun itse kertoo ja on pienestä pitäen siellä käynyt. Mutta kyllä mitä turisteja on, itse kun on tuossa Haapasaari-seuran toiminnassa ollut mukaan kauan aikaa jo ja siellä on sellainen vanha kansakoulu, mitä Haapasaari-seura vuokraa, niin siellä mitä käy turisteja ympäri Suomea ja ulkomaisia, niin kyllä heiltä on tullut aina hyvää positiivista palautetta. Että tossa on joku semmoinen, niin kuin on Kaunissaaressakin, mutta Kaunissaari on kalastajakylä ja tää on taas tällainen ulkosaari.